mennään mun Discordissa olevan aamaa kysymykset sektioon. Eli era, erae kysyy, missä eri konteksteissa esimerkiksi okkaminen partaveista kuuluisi käyttää. Okkaminen partaveitsestä on ehkä kolme neljä versiota. Mä en nyt kiinnitä kauhean paljon huomiota siihen, koska mun mielestä sillä ei kauheasti ole väliä, mitä alun perin oikeasti tarkoitti oma partaveitsellään ja sitten, että mihin muotoon se on oikeasti mennyt filosofiassa. Ja niin edespäin. Käydään vähän näitä eri variaatiot, mietit ehkä kahta. <coughs> Jos me aloitetaan semmoisesta muodosta, että ei pitäisi olettaa niin turhaa määrää lisää jotain tiettyjä tekijöitä tai en... no, käytetään termiä entiteettejä. Mietit, että sitä suomennettu järkevästi olijoita muuttuja ja tämän tyylisiä. Silloin tieteellinen pohja, joka on lähinnä sit se, että, ja itse asiassa myös, että jos me niinku lähdetään selvittämään jotain ilmiötä, mietitään vaikka psykologiaa, ja sitten mietitään, että mistä vaikka rakkaus johtuu. Niin sitten jos me laitetaan Lähdetään tekemään teoreettisesti niin, että meillä on joku 300 000, mä nyt heitä yli, ylitän niin ihmistajuutan idean, eli 300 000 erilaista muuttujaa, tekijää, mitä me selvitetään. Ja muodostetaan sellainen teoria, että on olemassa ihmisen ää, a priori ä, kohdistaminen rakkaudessa, a posteriori rakkauden jälkeinen, rakkauteen vaikuttava tekijä ja niin edespäin, niin edespäin. Siis hirveä määrä kaikkea tämmöistä, mitkä on teoreettisesti voi olla ihan järkeviä, mutta sitten niin ne tekee kaiken hirveän sekavaksi. <coughs> ja tietenkin sitten tämmöinen teoria voidaan kokea, että se pitää selkeyttää tai sitten se pitää heittää rooskakoriin, jos ei se pysty pärjäämään ilman selkeyttämistä, koska se on niin käyttökelvoton omassa muodossaan. Niin tällä tavalla voidaan ymmärtää, että milloin sitä käytetään. Sitten jos me mietitään, no en tiedä pitäisikö tässä mennä syvemmällä, mutta mennään siihen toiseen asiaan. Sitten jos me mietitään semmoista, että selkein selitys on paras selitys, niin se on ehkä mun mielestä huonoin käyttötapa tällä kyseisellä asialle. Ainakin tämmöisen yleisenä nyrkkisääntönä. Koska meillä ei ole mitään semmoista oikeat sääntöjä maailmassa, että mitä selkeämmin jonkun selittää, niin sen oikeammassa se ihminen on itsessään. Se on ihan vaan viestinnällinen asia. <coughs> Et mulla voi olla sama idea, jonka voin selittää sellaisella tavalla, että se on vaikea ymmärtää, tai sellaisella tavalla, että se on helppo ymmärtää, mutta on silti sama idea. Niin tämmöinen että niin kuin joku, mikä tuntuu selkeältä, niin tässä on semmoinen ongelma, että se riippuu subjektista, se riippuu siitä ihmisestä. Esimerkiksi jos mä juttelen ihmisten kanssa ja huomaan, että joku ei ymmärrä, mitä mä tarkoitan, niin mä selitän sen toisen keinoin. Yrittää miettiä, että mikä sen ihmisen omassa ymmärryksessä on semmoista, että se voisi ymmärtää sen paremmin. Jos mä vaikka tiedän, että jollekin ei ole tuttu joku tietty aihealue, niin mä en tee siitä vertauskuvia vaikkapa. <coughs> jos joku ei tiedä mitään animesta, niin mä en tee vertauskuvia animesta esimerkiksi. Ja silloin voi tapahtua se, että jos joku ei ymmärrä jotain, niin se kokee sen hankalaksi. Ja se on silleen, että ää, äh, okkami partaveitsi, selkeä selitys voittaa. Niin ei. <coughs> ja sitten niin tässä on sit ehkä se kysymys siitä, että me tiedän, että tämä tuntuu vähän filosofiselta sössötykseltä, mutta se mikä itsestäänselvyys, mitä tarkoittaa sana selkeä. Eli selkeys voidaan ymmärtää monessa eri merkityksessä. Eli just tämmöisessä merkityksessä, että onko joku selkeä jollekin tietylle henkilölle. Onko joku selkeä jollekin tietylle yhteisölle ihmisiä. Onko joku asia selkeä kaikille ihmisille. Eli meillä on tämmöisiä erilaisia kriteereitä ja kategorioita. Helpoin tapa tämä on hahmottaa sen kautta, että jos sä oot julkinen puhuja, jos sä puhut yksittäiselle ihmiselle, niin selkeys menee sen mukaan, että mitä sä että se yksittäinen ihminen ymmärtää. Jos sä puhut usealle ihmiselle, niin selkeys tarkoittaa siitä eri asiaa. Jos sä puhut koko ihmiskunnalle, niin selkeys tarkoittaa eri asiaa. Sitten me voidaan mennä selkeydessä myös tähän, että me mietitään vaikka ihmisaivojen kognitiivista kykyä ymmärtää asioita. Tietokoneelle voi olla ihan selkeät, vaikka mä annan sille kolme miljoonaa eri muuttujaa mutta ihmiselle ei ole selkeää, jos mä annan sille kolme miljoonaa erilaista muuttujaa. Eli tämän seurauksena, koska ihmisten aivot toimii tietyllä tavalla, niin meidän teorioiden pitää olla ikään kuin ihmisaivo ihmisaivosopivat jos meillä on joku asia, joku teoria, minkä pitäisi olla sopivat, niin se voisi olla ihan erilainen teoria, mutta sitä teoriaa ei voisi koskaan kommunikoida ihmisille sillä, että ihminen voi ymmärtää sitä, koska ihmisen pitäisi ymmärtää omalla, kun meidän on hyvä muistaa, että meillä on biologinen kone, siis meillä on aivot, joka on biologinen kone, jolla on tietyt lainalaisuudet, <coughs> Et esimerkiksi jos ihmisellä antaa tiettyjä laskutoimituksia, niin siihen on erilaisia tekniikoita, että ihmiset voi tehdä sitä, mutta ihmiset ei käytännössä kuitenkaan koskaan päihitä koneita siinä laskutehossa. Että ei ole olemassa mitään sellaista ihmislaskinta, joka voisi laskea tiettyjä laskuja hirveän nopeasti. Siinä aina tulee jossain vaiheessa raja vastaan, mitä ei ole tietokoneella. Että se on vaan lähinnä sellaisia tiettyjä tekniikoita, mitä harjoitetaan siihen kyseiseen asiaan mikä on siinä hommassa. Ja... No tämä siis mä sanoisin, että tämä on ehkä yleinenkin ongelma missä tahansa tota, tämmöisessä, no tämä nyt ei siinä, no, tätä käytetään vähän samalla tavalla kuin argumentointivirheetkin käytetään. Ne omaksutaan vähän liian huonosti sellaisena ehdottomina sääntöinä kun ne on, se tämä tietenkin riippuu, että meillä on erikseen sitten semmoisia, jotka on loogisesti epäpäteviä, ja sitten meillä on erikseen semmoisia, jotka liittyy niihin itäpremisseihin. Ja, ja se liittyy siihen argumentin muodostamiseen. Eli jos joku ihminen muodostaa argumentin, niin jos et saa ärsyttävä kusipää, niin sä voit vaan tulkita, että mitä, sille, mitä ideaa sillä tavoitellaan. Etkä olla sille e, e, post hoc, ergo propter hoc, e, e, latina, argumentointivirhe. E, e, niin, Sitten Okkamin ok partaveitsikin tuntuu välillä semmoiselta, niin kuin, että aa oot väärässä, koska Okkamin ok partaveitsi. Että sille mitä sä tarkoitat? Että se tajuu. Okei, okay. yes jees, hyvä juttu ja jos mennään filosofiaan, niin välillä kun törmää ärsyttävään, varsinkin modernissa ajassa tulevaa filosofiaa, missä tota, on niinku kehitetty joku täysin oma kieli ja on kehitetty hirveän paljon jotain omia hassuja termejä kuvailemaan asioita. Sitten mä voin että mä, mä, en tiedä miksi tätä tehdään. Ja sit yrittää selvittää vähän kaikkea semmoista niin kuin, johdanto, johdantoa tämän tyypin ajatteluun. Ja sit mä siellä, tämä niin tuntuu, että mä yrittäisin selvittää jotain vanhaa kadonnutta kieltä ja selvittää, mitä kaikki sanat tarkoittaa uudelleen. Että minä, miksi se käytä olemassa olevia sanoja, mikä tämä, tämä sössytysvaihe tässä on. Ja minä, niin kuin, silloin periaatteessa se varmaan se mahdollinen idea, mitä joku yrittää kommunikoida, voi olla ihan hyvä, mutta mua ei kiinnosta tuhlata mun aikaa. Se ihminen on ikään kuin siinä mielessä itsekeskeinen kusipää, että se vaan kehittää sen kielen ilman mitään funktiota sillä, että se kehittää uuden kielen. Tämä on toki välillä vähän aikea arvioida, koska uutta kieltä pitää tehdä ja sitä filosofit on tehnyt. Jos miettii aikoinaan antiikin Kreikassa tehtyä uutta tämmöistä konseptia kuin atomi, että, asia, että jos me lähdetään leikkaamaan joku asia kahteen osaan, leikataan ne kaksi osaa neljään osaan ne ja niin edespäin, niin jossain vaiheessa tulee piste, että sitä ei voi jakaa enää. Niin tämä on voinut tuntua ehkä silloin tosi typerältä konseptilta ja uudelta termiltä, mutta silloin on ollut selkeät hyötynsä kyllä sitten myöhemmin. Tai sitten jos mennään johonkin Leibnizin monadeihin, niin sitten siellä varmaan on joku ideataustalla ja kuulemma on. Huhut kertoo, että siellä on jotain järkevää idea taustalla, mutta sitten joissain tilanteissa voi vaan tulla sellainen hetki, että... Tässä me luodaan joku semmoinen tarpeeton uusi kuva maailmasta, muodostaen tarpeettomasti uusia termejä konsepteja, mutta mä nyt en heitä oikeasti Leibnitzia tämän suhteen roskakoriin, vaan tämä on vaan semmoinen esimerkki, että mitä voi tapahtua, ja sitten näköjään siellä on joku idea taustalla, mutta mä en ole jaksanut käyttää aikaa siihen, mikä se idea siellä taustalla ehkä tarkemmin sitten on itsessään mun käsitys liittyy jotenkin sitten tämmöiseen emergenssiin ja sitten johonkin muuhun, joka sieltä on sitten voitu poimia jollain tavalla emergenssiä, että kaikkea muutakin olemassa, joka, joka, voi olla silleen, hei otetaan tähän peinti, peintiä sille tätä hommaa selittääkseen, joka voi olla sitten semmoinen, että jos mulla on tota... Mitäs me tehdään mahdollisimman isoja? Tehdäänkö palloja? jos mulla on pallot, jotka muodostaa kolmion, tai mulla on neljöt, jotka muodostaa kolmion, niin sitten mulla on sama määrä palloja ja neljöitä, jotka muodostaa kolmion, niin me voidaan kysyä, että mitä eroa näillä on, sitten joku voi olla se, että pallot muodostaa kolmion tai neljät muodostaa kolmion. Hmm, nämä on eri asioita, mutta me emergenssi on sama. Niin... Tämmöisessä tilanteessa joskus voidaan tehdä niin, että joku luo uutta kieltä ja se muodostaa pentakoneen, jos tulee kolmia. Ja sitten joko että silti, taa, taa silti kolmia, mitä, mitä pointtia tähän että pentakoneista se kolmia Sillä voi olla argumentteisen pohjalla, mutta sitten voi olla myös, että ei ole. Ei ole itässä. Ja koska teoreetikot muut äh, ihmiset, jotka tekee uutta teoriaa tai muodostaa tai uusia näkemyksiä, niin on myös ihmisiä, ja mikä on mielenkiintoista katsoa tieteen historiaa tai filosofiahistoriaa, niin sit siellä on välillä ihmisiä, joiden oma psykologia vaikuttaa siihen omaan filosofiaan tai teoretisointiin ja muuhun. Et joku voi olla sillä, että mä haluan vaikuttaa tosi älykkäät ihmiseltä, mä haluan, että mulla on tosi vaikea selkoista tekstiä. Ja sitten se tekee sen, ja sitten ihmiset analysoi ja purkaa sitä, ja ne huomaa, että se idea on tosi yksinkertainen, tai niin kuin, että se idea olisi voitu kommunikoida yksinkertaisesti, ja onko tämä vaan se idea. Ja sitten se tyyppi on vaan sillä, että en kerro, Sille, okay. <coughs> niin on vähän semmoinen oma, oma meemi filosofiassa, että refuses to elaborate, eli niinku kieltäytyy vaan selittämästä, mitä tarkoittaa. Et joku kysyy jotain, että hei, mitä tämä tarkoittaa, ja en kerro. Ah, okei, okay. selvä. <coughs> tai sitten omassa tekstissä on sillä että tämä asia on näin. Ja sitten lukee sillä miksi? Ja sitten se, si tekstissä ei käsitellä ollakaan sitä asioista. Sillä okei, okay. selvä. Hyvä, hyvä homma. Mahtavaa. Ehkä semmoinen Juhon partaveitsi on se, että ei käytä mitään okkaammin partaveista tai muussa niin kuin keskustelussa mukana, että mieluummin sitten kommunikoi sen asian vaan suoraan. Ää, mutta tämä on mielenkiintoista joskus, kun mä kysyy kysyä vähän jotain sillä, että miksi tämä asia pitää olla näin, niin vastauksena on, että no se nyt vaan on niin, tai sun pitää lukea nämä kaikki kirjat, että sä ymmärrät. Sitten mä, sille, äh, mä haluan eka sen argumentin, miksi mun pitäisi lukea nämä kaikki kirjat. Äh, no sä voit ymmärtää se, jos sä luet nämä kaikki kirjat. Sille, äh, okei, selvä, hyvä juttu. Niin sit mä käytän omaa partaveista myös siinä, siinä tilanteessa. Mä oon no sit mä varmaan vaan ohitan tämän asian, kunnes joku pystyy antaa edes minkäännäköistä selitystä, että miksi mun pitää tuhlaa näin paljon aikaa tähän asiaan. Niin näin pitää vaan tehdä, kun on rajallinen määrä aikaa maailmassa. Selkeyttyköhän tämä video tätä asiaa. Mm. Mä yritän miettiä, mitä mä sanoin viimeiset 13 minuuttia. Varmaan, joo. Eli kertauksena ei ole, niin kuin, ei ole hyvä tehdä asioista liian monimutkaisia, mutta joskus monimutkaiset asiat on tarpeellisia, koska niitä on vaikea selkeyttää, jos ne selkeyttää, jos ne poistaisi sen monimutkaisuuden, joka on kyky tuoda esille se idea itsessään. Ja joskus pitää luoda uutta kieltä, luoda hirveän paljon uusia olentoja, olioita ja muita, että voidaan tavoittaa jotain, mitä aikaisemmin ei ole voitu tavoittaa erilaisissa älyllisessä keskustelussa. Ja sitten meillä tapahtuu yleensä ihan tämmöistä, niin että meillä jää näitä tiettyjä termejä olemaan ja tiettyjä ajatuksia. Koska ne on osoittautunut sit hyödylliseksi ja ne on osa sitä keskustelua. Et, tota, niin tietäessä kuin filosofiassa, ää, kyky ymmärtää sitä historiaa, mitä on aikaisemmin ajateltu, ja jatkaa siitä on sen takia olennaista ja tärkeää, että me, meillä on jonkun koherenssi siinä keskustelussa. Ää, ongelmaksi muodostuu sitten ihmiset, jotka ajattelevat, että on tosi on tosi älykästä itse keksiä kaikki uudella ja kaikki omat ajatukset ja muut. Ja sen seurauksena heidän teksti on semmoista, mikä on täysin ymmärtämätöntä muille ihmisille. Koska he haluavat osallistua siihen yhteiseen keskusteluun, sen yhteisen keskustelun säännöillä. Mutta sitten toisinaan, uudelleen todettuna, että se voi myös olla sellainen asia, joka on ollut tarpeellinen räjäyttäpä tekijä sillä keskustelulle, että se avaakin jotain lukkoja, ja siinä voi mennä vähän aikaa, että ihmiset löytää sen. Et tämän takia myöskään ei pidä heittää roskakorja, jos tulee joku tämmöinen ajattelijapuskista, joka puhuu ihan tosi omituista kieltä ja omituisella tavalla asioista. Mutta tota, ymmärrettävästi siinä menee sit aikaa omaksua sitä niin kuin laajemmassa mit mittakaavassa. Mutta sitten samaan aikaan tämmöisten ihmisten pitää ymmärtää, että jos käyttää tämmöistä henkilökohtaista kieltä, mitä kukaan muu ei voi ymmärtää, niin heitä ei voi, silloin sä voit syyttää vaan itseäsi, että sit sun pitää tehdä aika vaikea tehtävä, joka on se, että sä kommunikoit sitä samalla kielellä, mutta samaan aikaan tuotat sit sitä omaa kieltä siinä asiassa, joka tuottaa myös aika sekavaa tekstiä. Että nämä on näitä vaikeuksia, kun me kommunikoidaan ihmisten kanssa. Mutta onneksi on olemassa sit ihmisiä, jotka on silleen, No, mä nyt tutustun tähän juttuun ja selvitän, mistä on kyse. Hei, täällä olikin ihan hyvä idea taustalla. Mä ehkä selitän tämän ihmiselle silleen, että edes joku voi ymmärtää, mistä vitusta tässä on kyse. Ja sitten sen seurauksena se idea saisi jotain arvoa, kun muutkin ihmiset voi ymmärtää, mistä on kyse.